Rukoillaan, ystävät, yhdessä. Kaikkivaltias Jumala, taivaallinen Isämme, kiitos siitä, että Jeesuksen nimessä saamme tässä hetkessä olla sinun kasvojesi edessä ja pyytää Pyhän Henkesi kautta, että voisit avata meille Jumalan sanaa, kirjoituksia sinusta. Rukoile ja pyydä, Herra, sitä, että ottaisimme tämän sanan vastaan muutenkin kuin ihmisten puheena, vaan Jumalan sanana, joka on toki kirjoitettu alkuperäiseen tilanteeseensa, mutta jolla on voima ja potentiaali totisesti puhua myös tänään meille Mikkelin vapaa-seurakuntana, seurakuntaperheenä ja ystävinä, jotka saamme yhdessä olla koolla sinun kasvoisi edessä. Kiitos siitä evankeliumin työstä, josta Kari on meille tänään juontaessaan saanut kertoa ja todistaa. Ja rukoile, Herra, sitä, että totisesti voisit tehdä keskellämme työtä Pyhän Henkesi kautta ja evankeliumin kautta, joka on tuonut meille elämän. Siitä haluamme kiittää sinua. Jeesuksen nimessä rukoilemme. Aamen. Luen teille tänään sanoja kolossalaiskirjeen alusta, mutta sitä ennen haluaisin johdattaa meitä vähän sen tyyppiseen pohdintaan, että mikä tekee seurakunnasta relevantin tai ajanmukaisen tai olennaisen. Mikä on seurakunnan syvin tarkoitus tai tehtävä? Miksi mekin oikeastaan täällä yhdessä olemme koolla ja olemme liittyneet yhdeksi seurakuntaperheeksi ja olemme Mikkelin vapaa-seurakuntana osa myös vapaa-kirkkoa. Itselläni tällaiset pohdinnat on lähtenyt paljon siitä taustasta, etten tule mitenkään uskovaisesta perheestä, joka on sieltä lapsesta saakka kulkenut uskossa Jeesuksen seuraajana, vaan on ollut parikymppinen nuori mies silloin, kun olen saanut elämässäni kohdata Jeesuksen ja ottaa hänet vastaan Herranani ja pelastajani. Tilanteessa, joka oli itselleni hyvin vaikea ja olin aika lailla elämäni pohjalla ja miettimässä sitä, että onko tässä elämässä mitään järkeä tai merkitystä. Siinä kohtaa elämässäni tuli ihmisiä, joiden luokse en erityisesti edes mitenkään hakeutunut, mutta he olivat kristittyjä. He opiskeli kanssa samoissa paikoissa, missä itsekin. Ja sanoi vaan mulle sellaiset sanat, kun heidän kanssaan astuin, en mitenkään suunnitellusti samaan tilaan, että heillä on tässä tällaiset bänditreenit. Ja varmaan en ollut suunnitellut tulevani heidän kanssaan tähän tilaan, mutta jos vaan haluan, niin saa viettää heidän kanssaan tällaista yhteistä iltaa. Uskon, että se ei ollut elämässäni mitään sellaista sattumaa, vaan Jumalan suunnitelmaa, joka käynnisti omalta osaltani elämässä sen, että sain miettiä sitä elämän merkitystä ja tarkoitusta ja oppia tuntemaan Jeesuksen, mun pelastajana ja Herrana. Paljon sen jälkeenkin opettelin sitä uskovan elämää, tein virheitä ja tein monenlaisia asioita, mutta Jumala on ollut armollinen ja perheeni puolesta on nyt hyvin kiitollinen siitä, että saan olla tässä teidän kanssamme ja saamme seurakuntaperheenä yhdessä kokoontua. Toinen sellainen tausta tähän kolossalaiskirjeen alkuun on ollut se, että Suomen Viikkolehdessä on viime vuoden puolella vapaakirkon pastori ja seurakunnan istutustyössä mukana ollut Kenno Leijer kirjoittanut tällaisen kolumnin tai artikkelin Suomen Viikkolehteen relevantista seurakunnasta. Mikä tekee seurakunnan työstä olennaista tai merkityksellistä tai sellaista, miksi se on tarkoitettu? Hän tässä kolumnissaan sanoo sitä, että usein kun puhutaan siitä, että mikä tekee seurakunnasta tällaisen relevantin tai tarkoituksenmukaisen, me puhutaan seurakunnan toimintamuodoista tai kulttuureista.
Me mietitään sitä, että miten tällaista kysymystä voidaan ylipäätään mitata. Onko saarnat se, joka tekee seurakunnasta relevantin? Se, että meillä on laadukasta ja hienoa musiikkia? Tai sitten se, että meillä on jonkinlaisia tiimipaitoja, mitä meillä esimerkiksi Vapaakirkon seuriksella nuorisotyössä on ollut mukana. Mikä tekee seurakunnasta relevantin, tehtävänsä ja tarkoitustaan toteuttavan? Kenno jatkaa tässä kolumnissaan sitä, että me ei oikeastaan ihmisinä ja seurakuntana voida määritellä sitä, että miten seurakunnan relevanttiutta mitataan. Ainoastaan seurakunnan omistaja voi sen tehdä. Hän kirjoittaa, on kysyttävä, miten tarkoituksenmukainen seurakunta on, ja tämän tarkoituksen voi määritellä yksin seurakunnan perustaja ja omistaja. Seurakuntalaisten mieltymykset, musiikkimaku tai painotukset eivät ole hyvä perusta relevanttiuden mittaamiseen. Hän jatkaa tässä kirjoituksessaan. Seurakunnan omistajan mukaan seurakunnan ainoa tarkoitus on tehdä kaikki kansat hänen opetuslapsikseen. Kaikkea seurakunnassa on siis arvioitava sen mukaan, miten hyvin tai huonosti se täyttää Jeesuksen asettamaa tarkoitusta. Se, mikä meidän silmissämme näyttää ja kuulostaa relevantilta, ei sitä välttämättä ole. Näin ollen tyyliltään ajanmukainen seurakunta, joka kokoaa yhteen paljon uskovia, saattaa olla jopa irrelevantimpi suhteessa seurakunnan varsinaiseen tarkoitukseen kuin seurakunta, jonka puitteet eivät häikäise, mutta joka tavoittaa ihmisiä evankeliumilla ja tekee opetuslapsia Kristuksella. Itse olen Kennon kirjoituksen kanssa samaa mieltä ja yhtäpitävästi mielestäni myös Raamatun kanssa, että seurakunnan tarkoitus määritellään Raamatussa niin, että kaikki kansat sais kuulla sanoma Jeesuksesta ja tulla hänen herruutensa alle ja hänen opetuslapsikseen. Ja niin myös kolossalaiskirjeessä Paavali kiittää tästä Jumalan työstä, siitä mitä evankeliumi on saanut aikaan Kolossan seurakunnan keskuudessa ja miten se on vaikuttanut uskoa, rakkautta ja toivoa heidän seurakuntansa keskuuteen, joka näkyy elämänä seurakunnan keskellä. Jos sinulla on Raamattu, voit katsoa tätä kolossalaiskirjeen alkua sieltä. Itse luen sen nyt itseni kääntämänä, vaikka myös suomenkieliset käännökset tähän liittyen ovat hyviä. Mutta pyydän sinua pohtimaan tämän kolossalaiskirjeen 1. luvun äärellä näitä kysymyksiä seurakunnan tarkoituksesta, seurakunnan merkityksestä ja siitä, että mitä tämä Raamatun jakso puhuu uskosta ja rakkaudesta ja toivosta, joka vaikuttaa siellä seurakunnan keskuudessa. Mutta luen teille kolossalaiskirjeen alusta. Paavali, Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli ja Timoteus, meidän veljemme, Kolossassa asuville pyhille ja uskollisille veljille ja sisarille Kristuksessa. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän Isältämme. Me kiitämme aina Jumalaa, Herramme Jeesuksen Kristuksen Isää, kun rukoilemme teidän puolestanne. Koska olemme kuulleet teidän uskostanne Kristukseen Jeesukseen, uskosta, joka näkyy rakkautena, joka teillä on kaikkia pyhiä kohtaan, sen toivon tähden, joka on talletettuna teille taivaissa. Tämä on se toivo, josta olette kuulleet jo aiemmin siinä totuuden sanassa, evankeliumissa, joka tuli teidän luoksenne ja on keskuudessanne, niin kuin se myös on kaikkialla maailmassa, missä se kantaa hedelmää ja kasvaa, niin kuin teidänkin keskuudessanne. Siitä päivästä lähtien, jona sen kuulitte ja opitte tuntemaan Jumalan armon totuudessa. Sellaisena te opitte sen Epafralta, rakkaalta työtoveriltamme, joka on uskollinen Kristuksen palvelija meidän hyväksemme.
hän on myös kertonut meille teidän rakkaudestanne hengessä. Pyydän teitä, kun kuuntelette, mitä seuraavaksi aion kolossalaiskirjeestä sanoa, niin kiinnittäkää huomiota siihen, mitä tämä koko jakso kokonaisuudessaan puhuu evankeliumista. Paavali aloittaa kolossalaiskirjan sanat sillä, että hän korostaa, että hän on Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli. Ja Paavali korostaa tätä apostolin rooliansa ja asemansa sen takia, että Kolossan seurakunta oli joku sen tyyppinen seurakunta, jota hän ei ollut koskaan nähnyt kasvoista kasvoihin. Paavali ei ollut silti tuntematon tälle seurakunnalle, vaan Paavali oli aikaisemmin tehnyt Efeson seurakunnan keskuudessa 3 vuotta työtä, ja apostolien teot 19 ja 10 kirjoittaa, että tänä aikana kaikki Aasian asukkaat, sekä juutalaiset että kreikkalaiset, saivat kuulla Herran sanan. Ja yksi, jota evankeliumi tuossa hetkessä Efesossa sai koskettaa, oli tämä Paavalin työtoveri Epafras, joka osaltaan vei sen evankeliumin sanoma meidän ylösnouseesta Kristuksesta, niin Kolossan, Laodikean ja todennäköisesti myös Hierapoliksen alueen asukkaille. Paavalille hänen tehtävässään apostolina evankeliumi oli hyvin keskiössä, koska hän näki sen hyvin keskellä sitä, miten yhteisöt ja seurakunnat muovautuivat, miten he ottivat sellaista Kristuksen kaltaisuutta muotona, miten he elivät elämäänsä seurakunnan yhteydessä ja todisteena myös maailmalle siitä, että Jeesus on heidät lähettänyt. Paavali muissa kohtaa sekä apostolin tekojen kautta että esimerkiksi ensimmäisen korinttilaiskirjeen kautta voimme lukea sitä, kuinka ylösnoussut Kristus lähetti Paavalin nimenomaan apostoliksi julistamaan evankeliumia. Evankeliumia, joka on Paavalin sanojen mukaan tässä kolossalaiskirjeen alussa sanoma armosta ja rauhasta, jotka on uuden liiton siunauksia, joita Paavali tässä kirjansa alkutervehdyksessä toivottaa kuulijoilleen. En tiedä, mitä sinä ajattelet kuullessasi, kun Paavali useassa kirjassaan toivottaa armoa ja rauhaa. Mitkä on ne sun mieleyhtyvät siitä, kun luet näitä sanoja Raamatussa. Mutta armolla haluan sanoa sitä, että se tarkoittaa Jumalan ansaitsematonta työtä, mitä hän on Kristuksessa tehnyt meidän puolestamme. Kun hän on liittänyt pelastajan ja meidät toinen toisemme ja mahdollistanut sen yhteyden Jumalan kanssa Jumalan lapsen asemassa. Armo ei ole mikään halpalahja meille, vaan se on ansaitsematon lahja, jota kukaan meistä ei hyvillä teoillamme tai sillä, että mitä olemme elämässä tehneet tai jättäneet tekemättä, voi ansaita. Vaan se on kallein mahdollinen lahja, mitä me voimme elämässämme tarjota toiselle ihmiselle. Paavali kirjoittaa tässä myös rauhasta, kun hän toivottaa sitä Kolossan seurakunnalle. Ja myöhemmin tässä kirjassaan Paavali kirjoittaa sitä, kuinka Kristuksen ristintyön kautta meille on tarjottu rauhaa Jumalan kanssa. Vihollisuus Jumalan kanssa on ratkaistu meidän elämämme suuntaa sen kautta, mitä Jumala on Kristuksen kautta tehnyt meidän puolestamme. Ja sen tulisi määritellä loppujen lopuksi kaikkea sitä, mitä me elämässä ollaan, mitä me elämässämme teemme, minkälaisin silmälasien kautta katsomme elämää, jonka Jumala on meille lahjana antanut. Ja niin kuin Paavali oikeastaan melkein kaikki kirjansa aloittaa, galatalaiskirjettä lukuun ottamatta, Paavali aloittaa nämä kirjeensä kiitoksella Jumalan puoleen. Kolossalaiskirjassa hän kiittää Jumalaa siitä työstä, mitä evankeliumin sanoma oli Kolossan seurakunnan keskellä tehnyt.
kuinka se oli vaikuttanut heidän keskellään uskoa Kristukseen Jeesukseen, uskoa, joka näkyi rakkautena kaikkia pyhiä kohtaan, uskoa ja rakkautta, jotka perustuivat toivolle, jonka tyyppisen sanomaan evankeliumi itsessään tähtää. Kun tässä katson teitä, niin Paavalille tämä Jumalan kiittäminen ei ainoastaan ollut sellainen henkilökohtainen asia, jota hän halusi pitää piilossa, vaan se, kun hän kiittää kirjansa alussa Jumalaa, niin se on myös muille kutsu kiittämään Jumalaa hänen suurista töistään ja hänen uskollisuudestaan, hänen omiansa kohtaan. Paavalille kiitos ei perustunut siihen, että mitä hän oli apostolina työtovereidensa kanssa saanut, vaan nimenomaan mitä Jumala oli tässä kohtaa tehnyt kolossalaisten keskuudessa ja heidän puolestaan. Ja tässä kirjassaan Paavali kiittää Jumalaa siitä, että miten evankeliumi oli vaikuttanut sitä uskoa Kolossan seurakunnan keskuudessa, ja uskoa, joka ei pelkästään ollut tällainen abstrakti asia, joka oli irrallaan kaikesta muusta elämästä, vaan uskoa, joka näkyy rakkautena toinen toisiamme kohtaan, niin kuin meidätkin on tarkoitus olla seurakuntaperhe. Uhrautuvasta rakkaudesta parhaan esimerkin antoi meille Jeesus Kristus, joka antoi henkensä ystäviensä puolesta. Ja yksi osa tätä uhrautuvaa rakkautta on nimenomaan se, että se on todiste Pyhän Hengen työstä seurakunnan keskuudessa. Pyhän Hengen työhön liittyy ajatus siitä, että se näkyy karismaattisina lahjoina, mutta myös siinä hetkissä, kun rakastamme toinen toisiamme. Ei pelkästään niissä hetkissä, kun kaikki on helppoa ja yksinkertaista, vaan myös niissä hetkissä, kun voi olla keskenämme haastavaa, on vaikeita ja vaativia tilanteista. Niissä sitä rakkautta usein todellisuudessa kysytään. Ja se, että miten nämä usko ja rakkaus olivat saaneet näkyä, niin ne perustuivat tähän taivaisiin talletettuun toivoon, jonka Paavali tässä kolossalaiskirjeessään nimittää evankeliumiksi. Ja se, että usko, rakkaus ja toivo saivat näkyä seurakunnan keskuudessa, niin se oikeastaan oli esimerkki tällaista elinvoimaisesta ja tehtävänsä toteuttavasta seurakunnasta. Se on jotain sellaista, minkä tulisi näkyä kaikkien Jeesuksen nimeä tunnustavien seurakuntien keskuudessa. Että meillä on luja usko Kristukseen, usko ei keskity meidän itseemme, vaan se näkyy rakkautena toisia ihmisiä kohtaan, ja se perustuu toivoon, joka ei perustu ihmiseen itseensä. Koska tämä toivo, mistä Paavali kolossalaiskirjassa kirjoittaa, on oikeastaan motiivi ja perusta sille rakkaudelle, mikä tässä kirjassa tulee esille. Se ei perustu siihen, että me ajatellaan rakkautta niin, että kun me tehdään toiselle hyvää, niin me saadaan itse tässä itsessämme jotain palkkiota sen perusteella, vaan tämä toivo kolossalaiskirjeessä näkyy oikeastaan kahdessa eri aikaikkunassa tai perspektiivissä. Kolossalaiskirjeessä voidaan puhua toivosta niin, että se mitä on mennyt Kristuksen ristintyön ja ylösnousemuksen kautta on takuu siitä tulevaisuudesta, joka lepää Jumalan kädessä. Mutta samaan aikaan se toivo näkyy oikeastaan myös ylhäältä alas. Mitä tällä oikeastaan tarkoitan sitä, on oikeastaan se pohdinta, missä Kristus on juuri tällä hetkellä. Kun kolossalaiskirjettä enemmän katsoisimme pidemmälle, siellä kerrotaan, kuinka Kristus on taivaassa. Hän on istuutunut Jumalan oikealle puolelle kunnia-asemaan. Kolossalaiskirjeen 1. luku jatkaa siitä, kuinka Kristuksen kautta on luotu kaikki hallitukset ja vallat taivaissa ja maan päällä. Ja hän liittää myös ristintyön
tähän kaikkeen yhteen. Kolossalaiskirje 2.15 sanotaan, hän riisui aseista hallitukset ja vallat ja saattoi ne julkisen häpeän alaiseksi, kun hän sai niistä Kristuksessa riemuvoiton. Kaikki on luotu Kristuksen kautta, hänen ristintyönsä kautta. Me ollaan saatu myös voitto kaikista valloista ja hallituksista, jotka ovat maan päällä. Edelleen tietenkin kristittyinä Jeesukseen uskovina odotamme Herran tulemusta ja Jeesuksen paluuta, johon meidän lopullinen toivo kytkeytyy. Mutta ne haastavat asiat ja paha valta, joka maailmassa on, kertoo meille siitä, että tämä taistelu ei mitenkään ole tasaväkinen tai muuta, vaan ratkaiseva taistelu on käyty Kristuksen ristintyön kautta, ja siinä meille on tarjottu riemuvoittoa. Tästä syystä, koska Kristus on voittanut, niin mikään asia maailmassa, mikään ei voi ottaa sitä toivoa meiltä, joka on taivaissa ja maan päällä. Mikään ei voi riistää sitä meidän puolestamme. Ja toisessa Timoteuskirjeessä Paavali kirjoittaa vanhurskauden seppeleestä, 2. Timoteuskirje 4 ja 8. Tästä edes on minulle talletettuna vanhurskauden seppele, jonka Herra, oikeudenmukainen tuomari, antaa minulle sinä päivänä, eikä ainoastaan minulle, vaan kaikille, jotka rakastavat hänen ilmestymistään. Tällä hetkellä se, mihin kristityt Jeesuksen seuraajat perustuvat toivonsa, on sellaista, mikä ei ole näkyvää, mutta jo niin kuin aikaisemmin sanoi, vielä tulee se päivä ja Herran tulemus, jolloin tämä toivo ylhäällä vaihtuu näkyväksi, Kristuksen ilmestymiseksi. Ja se, koska Kristus on voittanut ja evankeliumin kautta kiinnittänyt meidät yhteen tähän toivoon, sen tulisi antaa meille elämäämme se syvin identiteetti, tarkoitus, turva ja motivaatio elämälle tässä ja nyt. Ja minun mielestä se on hyvin painokasta sanaa, ja teitä kaikki osaa tunnen paremmin ja osaa tunnen huonommin, mutta mun mielestä ihmiselämää kokonaisuudessaan on osa se, että me kamppaillaan, meillä on vaikeita asioita, ja jos me ei itse tällä hetkellä kärsitä jonkun asian kanssa tai jo haastavia tilanteita, niin uskon, että meillä kaikilla on jotain ihmisiä, jonka vierellä me usein saadaan kulkea, ja heillä on haastavat tilanteet päällä. Tämä haastaa meitä osaltamme siihen, että miten Kristuksen sovitustyö, evankeliumin sanoma hänestä, voisi tuoda toivoa niin meidän omaan elämäämme, kuin meidän niiden rakkaiden ja läheistämme elämään ja heidän keskuutensa. Ja evankeliumin kautta en haluaisi antaa tällaista helppoa vastausta, että usko Jeesukseen ja sen jälkeen, kun olet päättänyt seurata häntä, sinulla ei ole enää mitään ongelmia tai haasteita elämässä suhteen. Tämä ei ole se tie, mihin Jeesus seuraajiaan kutsuu, mutta Herran tulemus osaltaan varmistaa sen, että vielä kerran tulee päivä ja Raamatun viimeisten lukujen mukaan uusi taivas ja maa, jotka ovat kokonaisuudessaan täynnä Jumalan läsnäoloa, ja siellä mikään elämän rikkinäisyys, elämän synti, sairaudet tai muut ei pääse vaikuttamaan meidän elämäämme, vaan saamme nauttia ja juhlia sitä Raamatun todellisuutta, että se Jumalan maja on vielä kerran ihmisten keskellä. Haluan teitä silti miettimään tätä asiaa siitä, että miten olla meidän jonkun rakkaan ja läheisen vierellä, joka tällä hetkellä kokee tuskaa, jolla on elämässä vaikeaa, joka kärsii. Miten evankeliumin sanoman kautta tuoda toivoa heidän elämäänsä, antamatta vaan sellaista helppoa vastausta, että tässä Jeesus, kaikki ongelmat on ratkaistu.
Näissä hetkissä Jeesus kyllä haluaa kulkea meidän vierellä niiden vaikeiden tilanteiden kautta. Mutta hän on Raamatun mukaan toivo, ei pelkästään asiana, vaan persoonana, joka me voidaan tuntea, jonka herruuden alle me voimme tulla. Paavali jatkaa tässä Kolossalaiskirjeen 1. luvussa 5. jakeesta alkaen evankeliumista, joka kantaa hedelmää ja kasvaa Kolossan seurakunnan keskuudessa. Luen nämä jakeet vielä uudestaan. Tämä on se toivo, josta olette kuulleet jo aiemmin siinä totuuden sanassa, evankeliumissa, joka tuli teidän luoksenne ja on keskuudessanne, niin kuin se on myös kaikkialla maailmassa, missä se kantaa hedelmää ja kasvaa, niin kuin teidänkin keskuudessanne. Siitä päivästä lähtien, jona sen kuulitte ja opitte tuntemaan Jumalan armon totuudessa. Sellaisena te opitte sen Epafralta, rakkaalta työtoveriltamme, joka on uskollinen Kristuksen palvelija, meidän hyväksemme. Hän on myös kertonut meille teidän rakkaudestanne hengessä. Kun katsoo tätä Kolossan seurakunnan tilannetta, hän mainitsee sen, että Kolossan seurakunta oli jo aikaisemmin, ennen tätä Paavalin kirjettä kolossalaisille, kuullut evankeliumin sanaa ja he oli oppinut sen Epafran kautta, joka oli sen Paavalin Efeson aikaisen palvelutyönsä kautta todennäköisesti kuullut Herran sanan, tullut uskoa ja saanut kantaa sen sille alueelle, missä hän eli ja vaikutti. Alkujaan tämä sana tietenkään ei tullut pelkästään Paavalilta, vaan siinä on linkki myös taaksepäin, Samariaan ja Jerusalemiin, Jeesuksen 12 apostoliin ja Herramme Jeesukseen itsensä. Koko vanha testamentti kokonaisuudessaan haluaa kertoa sanomaa Kristuksesta ja Jumalan pelastustyöstä, mitä hän haluaa tarjota. Evankeliumia sanotaan myös kolossalaiskirjeessä Jumalan sanaksi ja Kristuksen sanaksi, ei pelkästään sellaiseksi inhimilliseksi ihmispuheeksi, vaan totuuden sanaksi, joka kutsuu jokaista Kristuksen herruuden alle ja todelliseen palvontaan ja elämään hänen kanssaan. Jos kolossalaiskirjettä lukee vielä pidemmälle, 2. luvussa hyvin paljon vaikuttaa tällainen väärä opetus, josta Paavali kirjoittaa, että se on järkeisoppia ja tyhjää petosta, joka ei perustu Kristukseen. Tämä Paavalin julistava evankeliumi, joka tuli Kolossan seurakuntaan Epafraksen kautta, tuli kyllä kolossalaisten luokse, mutta se ei pelkästään tullut sinne, vaan se jäi myös sinne ja kantoi hedelmää heidän yhteisönsä keskuudessa. Ja tätä evankeliumia kutsutaan Raamatun kolossalaiskirjeessä totuuden sanaksi, evankeliumiksi. Totuus on sen tyyppinen käsite, mitä olen aika paljon viime päivinä pyöritellyt, ja sitä, että mitä meidän pitäisi kristittyinä ja seurakuntina tässä ajassa ajatella totuudesta, tai siitä vaikka, että onko absoluuttista totuutta olemassa. Haluan tehdä hetken pohtivan omassa mielessäni siitä, että mitä ajattelet totuudesta tässä ajassa ja siitä, onko absoluuttista totuutta olemassa. Jos ajatuksia totuudesta katsoo, niin tällaiset suuret kertomukset ja se, mitä puhutaan totuudesta, on hyvin paljon ollut itsestään selvää vanhemmalle sukupolvelle, mutta kun mennään tällaiseen jälkimoderniin aikaan tai postmoderniin aikaan, niin helposti puhutaan asioista niin, että tällaista absoluuttista totuutta tai suurta totuutta ei ole olemassa, vaan voidaan puhua minun totuudesta, voidaan puhua sinun totuudesta ja voidaan puhua sinun totuudesta. Se ei toki tarkoita mielestäni Raamatun perusteella sitä, että absoluuttista totuutta ei olisi olemassa,
mutta mikä on ihmisluonnolle hyvin tyypillistä, me ei välttämättä vaan haluta kuunnella sitä. Mutta miten tämä kaikki liittyy itsessään evankeliumiin ja evankeliointiin, niin ajattelen meille seurakuntina, että meidän ei ensisijaisesti evankelioinnissa tulisi alkaa vänkätä toisten kanssa absoluuttisesta totuudesta tai tämän tyyppistä totuusväittämistä, vaan mikä on tällaista postmodernille tai jälkimodernille ajalle tyypillistä. He haluavat nähdä sellaista totuutta, joka näkyy myös todellisena elämänä sen mukaan, että se mitä me sanotaan on totta yhdessä sen kanssa, miten me haluamme elää elämäämme. Ja mikä mielestäni on haaste, minkä kolossalaiskirjeen alku laittaa evankeliumille ja seurakunnille tässä ajassa, on nimenomaan se, että me emme lähde ensisijaisesti väittelemään evankelioinnissa toisten ihmisten kanssa, vaan me seurakuntayhteisönä halutaan elää sitä totuuden sanaa, evankeliumia niin näkyvästi ja todellisesti muiden ihmisten keskellä, että se laittaa kaikki muut maailmankuvat ja ajatukset olemassaolosta tämän tyyppiseen kriisiin. Pohtimaan siinä sitä, kun vaikka uskovat rakastaa toisiaan sen uskon kautta, mikä usko Kristukseen Jeesukseen on vaikuttanut heissä, niin se rakkaus on yksi tie siihen, minkä pitäisi saada arvioimaan sitä, että mikä se mun maailmankuvani on ja minkä arvoinen se on sen rinnalla, mitä mä esimerkiksi uskovien keskinäisen rakkauden kanssa saan todistaa. Koska mun mielestä meidän ei tarvitse lähteä väittelemään tämän tyyppisistä argumenteista. Meidän ei tarvitse evankeliumin sanomassa Kristuksessa Jeesuksessa alkaa myydä minkäänlaista tuotetta toisille ihmisille, vaan me voidaan elää sitä evankeliumia todeksi seurakuntayhteisönä ja sitä kautta haastaa tätä maailmaa tulemaan sinne Kristuksen herruuden alle. Ja se on mun mielestä jotain arvokasta siitä, mitä tämä jälkimoderni aika voi opettaa myös kristityille totuudesta. Että totuus ei pelkästään ole sanoja, vaan se on myös elettyä elämää sen kanssa, jossa meidän sanat ja se, miten me haluamme seurakuntana elää ja rakastamme toinen toisiamme, käy yhteen niiden sanojen kanssa. Ja kolossalaiskirjeestäkin on nähtävissä se, että kolossalaiset eivät vain kuulleet sitä evankeliumia, jonka Epafraste heille opetti, vaan he vastasivat evankeliumiin Jumalan armon totuudessa. He laittoivat luottamuksensa Epafraksen sanoihin, että tämä on todellinen Jumalan ilmoitus. Ja evankeliumin muutosvoima ei loppunut heidän keskellään vaan siihen uskontulon hetkeen, vaan evankeliumi kutsuu meitä Kristuksen herruuden alle, josta kolossalaiskirjeessä paljon puhutaan. Ja se kutsuu meitä kääntämään niin elämämme ja seurakuntaperheemme elämän ylösalaisin sen tähden, että se voisi nimenomaan olla todiste maailmalle Kristuksen työstä. Se on kytkeytyneenä missioon, josta Kari sai meille myös tänään todistaa. Se on kytkeytyneenä yhdessä siihen, miksi seurakunta oikeastaan on olemassa. Ja evankeliumi oikeastaan omalta osaltaan todennäköisesti on syy siihen, miksi sinä olet täällä tänään. Evankeliumin sana, Jumalan sana, Kristuksen sana on saanut koskettaa sun elämää tavalla, joka on saanut miettiä sitä elämän tarkoitusta ja merkitystä, sitä, että missä mä tällä hetkellä elämäni kanssa kuljen. Haluan palata vielä lopuksi siihen Kenno Leijerin artikkeliin Suomen Viikkolehdessä, mihin viittasin teille. Kenno Leijer artikkelissaan mietti sitä, että mikä tekee seurakunnasta relevantin ja onko se hyvät saarnat tai hyvä musiikki, joku muu ulkoinen, mikä määrittelee sen seurakunnan menestyksen tai merkityksen avaimet. Ja hän
kirjoitti tässä artikkelissaan sitä, että oikeastaan me ei voida määritellä sitä seurakunnan merkitystä tai tarkoitusta, vaan meidän pitäisi määritellä se sen mukaan, minkälaisen tehtävän Jeesus on seurakunnalle antanut, miten oikeastaan me seurakuntana, jos me ollaan evankeliumin asialla, saamme apostolien tekojen mukaan ottaa osaa kolmiyhteisen Jumalan työhön. Ja Kenno Leijer päättää tämän kirjoituksensa seuraavan tyyppisiin kysymyksiin. Jotta seurakunta olisi relevantti, sen on alettava kysyä erilaisia kysymyksiä ja mitata tarkoituksensa kannalta olennaisia asioita. Ne olennaiset asiat, mitkä Kenno Leijer mainitsee, on seuraavat. Paljonko seurakuntalaisemme tuntevat ihmisiä, jotka eivät vielä usko Kristukseen? Montako merkityksellistä keskustelua käydään näiden ihmisten kanssa viikoittain? Löytävätkö ihmiset sovintoon Jumalan kanssa? Kuinka hyvin onnistumme tekemään heistä Jeesuksen opetuslapsia, jotka opetuslapseuttavat jälleen uusia ihmisiä? Kenno Leijer jatkaa. Ymmärrän, että muutokset eivät tapahdu tällaisissa asioissa nopeasti, mutta jostain on aloitettava. Ja sitä paitsi Jeesus ei tavoitellut massoja, vaan keskittyi muutamaan ihmiseen. Voiko meille eteenpäin vietäväksi jätetty pelastussanoma ylipäänsä levitä muulla kuin Jeesuksen itsensä käyttämällä tavalla? Rakenna hitaasti, jotta kasvaisit nopeasti, neuvoi Vineyard-liikkeen johtaja John Wimber. Ja minun mielestäni, mitä tämä kolossalaiskirjan sanoma ja Paavalin kiitos Jumalalle evankeliumin työstä meille kertoo, on myös se, minkälaisia kysymyksiä me seurakunnan äärellä mietimme ja minkälaisiin kysymyksiin me keskitymme. Itse näkisin Raamatun perusteella, ei pelkästään tämän kolossalaiskirjan kohdan kautta, vaan myös muutenkin nämä Kennon esittämät kysymykset siitä, että miten me tunnetaan niitä ihmisiä, jotka ei usko Kristukseen, ja minkälaisia merkityksellisiä keskusteluja meillä on heidän kanssaan, aivan työn ytimeksi. Toki katson itse sitä nimenomaan sitäkin taustaa vasten, niin kuin teille alussa kerroin, että en tule mitenkään uskovaisesta perheestä. Ja paljon sen jälkeen olen miettinyt sitä, että sain aika lailla elämässäni 20 vuotta elää niin, että ketään ei kertonut minulle sanomaa Jeesuksesta tavalla, joka liittäisi sen jotenkin myös omaan elämääni. Olen kiitollinen Jumalalle hänen pelastustyöstään, ja oma rukoukseni olisi se, että me myös Mikkelin vapaa-seurakuntana ja vapaa-seurakuntina osattaisiin viedä evankeliumin sanoma työn ytimeen. Koska siinä, niin kuin Paavali roomalaiskirjassa kirjoittaa, on totisesti Jumalan voima, jolla on edelleen valta pelastaa ihmisiä riippumatta siitä, mistä taustasta hän on tullut. Evankeliumin sanoma on toivon sanoma, niin kuin Paavali kirjoittaa. Ja vaikka me ei sitä toivoa tässä hetkessä voi nähdä, niin Kristuksen ilmestyessä se päivä tulee, kun toivo muuttuu näkemiseksi. Ja haluan päättää saarnani tänään siihen, että me voitaisiin nousta nyt yhdessä ylös ja kiittää Jumalan pelastustyöstä, joka on saanut koskettaa meidän elämäämme, rukoilla myös läheistemme ja rakkaidemme puolesta, jotka ei vielä Jeesusta tunne Herrana ja vapahtajana. Annetaan evankeliumin tehdä työtänsä tässä ajassa, kantaa hedelmää ja kasvaa. Ollaan hetki hiljaa.
Kiitos Herra siitä, että saamme tässä hetkessä tulla sinun eteesi. Kiittää evankeliumin työstä ja armosta ja rauhasta, jonka me olemme saaneet osaksemme uskossa Kristukseen. Haluan siunata ystäviämme ja seurakuntaperhettämme tässä hetkessä, että evankeliumi saisi tulla osaltaan meidän elämämme ytimeen, mutta myös meidän rakkaiden ja läheistemme ytimeen, jotka ei Jeesus sinua vielä Herrana ja vapahtajana tunne. Rukoile ja pyydä Herra sitä, että sinä Pyhän Henkesi kautta voisit koskettaa heitä ja vetää heitä puoleesi Kristuksen herruuden alle. Kiitos Herra siitä, että sinä totisesti tiedät kaiken. Näet ja tunnet heidät paremmin kuin me, vaikka oltaisikin saatu elää elämäämme lähellä heitä. Rukoile ja pyydä Herra sitä, että sinä voisit rakkaudessasi ja armossasi kutsua heitä puoleesi. Antaa sen pelastuksen armon ja rauhan kantaa heidän elämänsä. Ja halua Herra tässä hetkessä tuoda sinun eteesi myös meidän ne rakkaat ja läheiset, jotka tällä hetkellä kärsivät ja kamppailevat erilaisten asioiden kanssa. Ehkä meillä tällä hetkellä itsellämmekin on vaikeita ja on haasteita elämässä, jotka sinä kyllä tiedät. Rukoile ja pyydä Herra sitä, että Jeesus, sinä voisit olla näissä tilanteissa meidän kanssamme. Kantaa meitä eteenpäin ja vaikka ne vaikeudet ja muut ei aina mene tässä pois, ja anna meille se voima kestää jokainen päivä. Anna meille myös voima rohkaista ja lohduttaa niitä läheisiä ja rakkaitamme ja osoittaa heille sitä, että sinä olet armollinen Jumala, joka rakastat meitä. Haluan Herra tässä hetkessä rukoilla myös seurakuntamme puolesta täällä Mikkelissä, kun kaikkien vapaa-seurakuntien ja kaikkien Jeesuksen nimeä tunnustavien seurakuntien puolesta, että me voisimme saada nähdä sen, kuinka evankeliumi tekee työtämme meidän seurakuntiemme keskuudessa. Rukoile ja pyydä Herra sitä, että osaisimme rohkeasti turvautua evankeliumin sanaan ja uskoa sen muutosvoimaan seurakuntiemme kohdalla. Anna sen olla myös todiste siitä totuudesta, joka evankeliumin sanaan kätkeytyy. Älä anna sen evankeliumin sanan olla pelkästään sanoja, vaan elettyä elämää rohkeasti Jeesus sinun seuraajinasi ja myös yhdessä seurakuntana. Anna seurakunnan keskinäisen rakkauden olla myös todiste siitä, että sinä olet Herra lähettänyt meidät ja vielä kerran uskomme sinuun voi vaihtua Kristuksen ilmestymiseen, josta haluamme sinua kiittää ja ylistää. Rukoile ja pyydä Herra sitä, että kosketa meitä henkesi kautta ja kiinnitä katseemme siihen toivoon, jota emme vielä näe, mutta joka eräänä päivänä vaihtuu näkemiseksi. Siitä haluamme Herra Jeesus Kristus kiittää ja ylistää sinua. Aamen.